2025. 9 päivää MM-kisoihin. Tänään on sitten viimeinen, tai ei viimeinen, mutta toiseksi viimeinen kova reeni. 3 x 165 kiloa olisi paperilla ja katsotaan miten se menee. Mut tosi harmillisesti tässä nyt sitten 2 viikkoa ennen kisaa niin tuut kipeäksi ja helvetinmoinen yskä. En tiedä mistä se tuli, mutta vuoden ollut terveenä. Viime heinäkuussa ollut viimeksi 2 päivää flunssaa ja nyt se sitten tuli. 2 viikkoa ennen tärkeintä kisaa, SM-kisat nyt meni siinä mielessä vähän niinku läpihuutojuttuna, koska menin avoimeen ja ajattelin siinä, että kaikki sieltä mitä tulee on plussa ja sitten mahdollisimman iso rauta tietenkin ja nostin 172,5 kiloa, mikä oli sivus mun ennätystä ja kunto oli siinä ihan hyvä, mutta nimenomaan toi Hauiksen pitkäpää jänne vaivasi silloinkin ja ei ollut ehkä niinku kuitenkaan se paras terä siihen kesään. Nyt olisi hyvä testi tuohon MM-kisaan, että pääsee runtaamaan tosiaan. Toivottavasti ei tule mitään. Tässä on kuitenkin, no tänään on 3 x 165. Se on semmonen kohtalainen rauta, mutta pitäisi liikkua kohtuun lujaa, jos vaan pystyy nostaa hyvin. Ja tekniikka pysyy kasassa nimenomaan. Mut joo, katellaan sitten salilla miten se liikkuu. Ja tässä kun ajelen salille, tässä on aika hienot maisemat. Voin näyttää tosta kaunista maalaismaisemaa. Peltoa täynnä. Siellä nyt joku rällää saatana soratietä pitkin, mutta tällaista täällä on. Kyllä se ihmisen on hyvä olla maalla ja luonnon lähellä. Se on kyllä.